Oikein hyvää alkuiltaa täältä Ivalosta tekniikan maailman talvivertailun studiosta. Minä olen Reijo Ruokanen, tekniikan maailman vastaava päätoimittaja. Tässä tänään minun kanssani on meidän testikuskimme Robert Koistinen. Sano hyvää iltaa, Robert. Hyvää iltaa. Kiitoksia. Meillä tänään käydään läpi vähän tuota meidän Lumi-EK eli lumierikoiskoetta, mutta sitä ennen muutama yleisökysymys, joita on tullut meille. Yksi näistä kysymyksistä koskettaa auton lämmityslaitetta. Ja siellä meiltä lukija on kysynyt, että toimiiko lämpöpumppu tuolla parinkymmenen asteen pakkasessa ja kylmemmässä. Ja vastaus, että eipä juuri. Kymmenen pakkasasteen jälkeen kyllä se lämpöpumpun teho on mennyt. Mutta totuus on myös niin, että ei lämpöpumppu, sen toiminnan lakkaaminen tai heikkeminen, se ei oikeastaan muuta kyllä näiden autojen järjestystä silloin, kun mitataan sitä, että mikä auto lämpenee nopeita ja tasaisimmin. Kylmä auto on pakkasellakin kylmä. Ja sitten lukija kysyy, että voiko sanoa talviautoksi, jos ei pärjää 25 asteen pakkasessa, jos lämpäri heittää toimivasta. Ja meidän toimituksen konsensusvastaus on, että ei sitä kyllä voi talviautoksi sanoa. Kovin useinhan niitä pakkasia ei ainakaan eteläisessä Suomessa tule, mutta kertakin on liikaa, jos auto ei lämpene. Sitten on erittäin vakava kysymys, joka on tullut lukijalta, kun olen tässä päättänyt näitä lähetyksiä toteamalla, että huomenna samaan Batman-aikaan, samalla Batman-kanavalla, että mitä se nyt oikein tarkoittaa. Vastaus, 60-luvulla, kun televisiossa pyöri Batman-sarja, niin siellä aina sanottiin sitten, että Batmanin seikkailut jatkuvat ensi viikolla samaan Batman-aikaan, samalla Batman-kanavalla, ja minusta se on erinomaisen hyvä tapa kertoa siitä, että mitä huomenna tapahtuu. Ja vielä yksi huomio yleisöltä. Ja se on, että miksi te kahdella kameralla kuvaatte, eikö yksi kamera riitä? Sanotaan nyt syyksi vaikka se, että meillä on kaksi kameraa ja kaksi kuvaajaa, niin sitten kuvataan kahdella kameralla. Mutta nyt mennään päivän aiheeseen. Me ollaan tänään oltu vähän testaamassa tuolla lumierikoiskokeilla, että miten nämä autot siellä toimii. Meillä on siitä oikein kiva video, mutta sitä ennen, Robert, minkälainen oli päivän tunnelma, kun pyöritit siellä 15 taukoa näiden kahden päivän aikana? No kyllähän siellä hiki tuli siellä auton sisällä jossain kohtaa. Se on aika tarkkaa puuhaa, se pitää koko ajan mennä kielikeskeen suuntaan ja sitten ei halusi millään ajaa ikinä ulos, koska siitä riittää aina sitä puhetta. Ja sitten pitäisi tavallaan ne kierrosajat pitäisi olla hirveän tarkkoja, että ne on niin kuin vertailukelpoisia keskenään. Niin se on tarkkaa ja lämmintä touhua. Hyvä. Täällä muuten on pakkasta sitten melkein 15 astetta, mutta me käytiin Robertin kanssa tekemässä tuollainen koekierros ja otettiin vähän videoa siitä. Tämä video on hieman pitkä, 4 minuuttia, mutta se kannattaa katsoa loppuun ehdottomasti, koska varsinkin sen lopun jälkeen meillä on jotain oikein hauskaakin kerrottavaa. Laitetaanpa video pyörimään. Eiköhän mennä. Kyllä. Hyvää päivää. Hyvää päivää, Robert. Meillä on tässä Volkswagenin ID4 ja taitaa olla tämmönen sportivi nelivetoversio. Tää on GTX, eli nelivetonen täyssähkölaite. Kaikki 4 pyörää vetää oikein hurjaa. Ja mitäs nyt lähdetään tekemään? Nyt lähdetään tekemään tuommoista Lumi-EK:ta, eli lumierikoiskoetta. Toi on tuommoinen 2 kilometriä pitkä lumiränni. Siellä on erilaisia mutkia vasemmalle oikealle. Jyrkkiä, nopeita, vähän ylämäkeä, alamäkeä. Siellä on kaiken näköistä. No niin, ja sitten koitetaan mennä ilmeisesti sen verran kuin päästään. Mennään niin kovaa kuin pääsee. Tai ajetaan sillä lailla niin kuin 98%. Se on semmoinen hyvä testinopeus. Sitten jos mennään ihan siellä 100, niin se voi vahingossa mennä vähän yli sen 100. Ja se tarkoittaa sitä, että sit saattaa tulla pieniä ongelmia. Tai on se mahdollisuus on olemassa. Ei muuta kuin menoksi. Näin me tehdään. Nyt meillä on toi ESC Sporttikin tuolla päällä, niin sen pitäisi antaa mennä. Meidän aika kovaa. Onko Reijo valmis? Reijo on valmis. Tässä on vähän valoa nyt enemmän kuin normaalisti, niin riittääkö sulla näkyvyys? Kun eihän se aina toi lumessa niin näy. Nyt on erittäin hyvä toi kontrasti. Okei. Okay. Mutta miltäs tää tuntuu nyt, kun mennään? Tässä on hyvä tää ohjaustunto heti. Sit huomaa, että tää kääntyy kans hyvin tää auto. Tottelee hyvin ohjausta.
Siellä on ajonvakautus aika paljonkin nyt päällä, eli tässä ei mennä lähellekään nyt mitään semmoista niin kuin ralliajoa, että mennään sladista jotain, mutta tämä etenee tällä aika nätisti ja helposti. Tuo luiston esto on nyt aika holhoava, eli tarkoittaa sitä, että se on aika aktiivinen, tuossa kun lähdetään mutkasta ulos, niin nyt mulla on kaasu pohjassa. Nyt kun mä käännän ratin suoraan, nyt se vasta lähtee menemään. Olisiko aika parempi meillä, jos ei olisi luistonestoa? Kyllä me mentäis paljon kovempaa. Mentäis varmaan 5, 6, 7 sekuntia kovempia kierrosaikoja. Et nyt me edetään sellainen hyvin turvallisella vauhdilla. Kiristi tos muuten turvavyöt juuri. Joo, se oli jarrutuksessa, nyt löysäs. Joo. Tuosta vilkkuvasta valosta näkee, että luistonesto on koko ajan aktiivinen. Mutta se on sillä helppo ajaa, ei tarvi hirveästi välittää kaasun asennosta. Se voi lyödä vaikka pohjaan, niin tuo järjestelmä hoitaa sen, että sieltä tulee sopivasti voimaa. Yllättääkö nämä nykyautot? Lähteekö hyppysistä? Noi ajonvakautusjärjestelmät alkaa olemaan kyllä niin taitavia, että kyllä siinä pitää niinku itse hölmöillä aika paljon, että niillä niinku pääsee ulos. Mutta sekin onnistuu? Kyllä se onnistuu, mutta kyllä silloin on menty niinku enemmän kuin puolitietä vastaan sitä ongelmaa itse. Onko sulla veto päällä tuossa mutkassa, kun me mennään mutkaan? Sä jarrutat ennen mutkaa, mutta mennäänkö me sitten tästä? Sitten mä menen mutkaan, mä jarrutan mutkassa ja nyt mä lyön vedon päälle. Ei mitään ongelmaa. Ja se ei puske siitä suoraan siitä? Se vähän puskee, mutta sitten se lähtee kääntämään, kun se huomaa, että mulla on toive, että mä halusin kääntää sinne, niin auto lähtee kääntyy pikkuhiljaa sinne mutkaan sisään. Niin kuin tässä toimii hyvin pehmeästi, ei kuulu mitään raksutuksia eikä mitään sellaisia, niin kuin polttomoottoreissa yleensä toimii. Tai ajonvakautus on sellainen, että kuuluu, niin kuin, kun ne jarruttaa eri kulmat niin oikein selkeästi. Niin tässä se vaan hoitaa sen tehtävän sillä hiljaa, ilman mitään ääntä, mutta aika pehmeästi ja hienosti. Se oli kiva kierros. Otetaanko tuohon, niin pääset jatkamaan noita ajoja sitten. Mehän tehdään sillä lailla. Nyt me ollaan tässä näin. Me jatketaan testiä, me kokeillaan vähän erilaisia ajo-ohjelmia, miten tää muuttuu. Mutta tässä oli semmoinen perussetti. Pelottiko? Ei pelottanut, kun ei menty edes kovaa. Niin. Vähän kovaa. No paikka paikoin ehkä oli vähän semmoista vauhtia, mutta enimmäkseen me mentiin äsken aika hiljaa. Niin me mentiin kyllä. Mä voin viedä sua jossain kohtaa vähän kovempaa. Mennään vähän kovempaa toisella kertaa. Joo. Kiitoksia. Kiitos. Eiköhän mennä. Kyllä. No niin, siinä mentiin vähän testirataa. Katsojille tiedoksi, kyseessä on suljetun alueen testirata, eli ei me sentään yleisillä maantiellä tuolla lailla ajeta. Paljonko meillä oli siellä nopeutta parhaimmillaan? No sitä on parhaimmillaan ehkä semmoinen melkein 100 kilometriä tunnissa, että eihän siellä hirveä kovaa sinällään mennä. Mutta kyllähän siellä kaarteessa mennään koko ajan niin kuin semmoista 50-60-kymppiäkin, että kyllä siellä niin kuin kyllä siellä mennään ihan pidon rajalla koko ajan. Niin mennään. Pidon rajalla mennään, nimittäin tuon meidän kierroksen jälkeen sitten tuohon radalle tehtiin tämä normaali pintakäsittely, mikä me tehdään aina autojen välillä, jotta tuo olisi vertailukelpoisia ne ajat. Ja sen jälkeen Robert lähti testaamaan tuota ID4:sta oikein niin kuin tätä meidän vertailuamme varten. Ja kuten varmaan muistatte, niin tuossa äskeisellä videollakin Robert totesi, että jos näillä autoilla menee tieltä ulos, niin kyllä siinä itse on täytynyt ainakin puoleen välin tulla vastaan siinä vahingossa, ettei se pelkästään auton vika eikä tilanteen vika ole. Katsotaanpa, miten Robertille kävi sitten, kun hän ajoi sen varsinaisen testikierroksen. Mitä sanottavaa, Robert, sinulla on tähän? Joo, siis sehän on jännä juttu, että nuo tilanteethan muuttuu aika yllättäen, että tietysti tilanteessa tuntuu, että auto on täysin hallinnassa ja ei ole mitään ongelmia ja näin, mutta sitten kun se tilannenopeus pääsee pikkasen liian suureksi, niin siinä käy helposti näin. Tämähän ei sillä lailla ollut mikään traaginen juttu, että toi tapahtui vasta niin kuin maaliintulon jälkeen. Eli siinä ei mennyt testikierros pieleen, mutta se oli semmoinen pitkä vasen mutka.
ja me tultiin maaliviiva yli. Mä rupesin jo Jennin kanssa juttelemaan, että hei, ollaan maaliviiva yli ja kaikki meni hyvin, saatiin hyvä kierrosaika. Sen jälkeen niin auto rupesi vähän aliohjaamaan. Mä käänsin enemmän. Ajonvakautus teki nyt sen, että se rupesi hidastamaan, kun se huomasi, että mä käännän enemmän kuin mihin pito riittää. Ja sit siinä käy niin, että se rupeaa jarruttamaan ja se rupesi puskemaan entistä enemmän, jolloin se meni tangentin suuntaisesti pihalle. Ja eikä siinä ei voinut tehdä mitään. Yrititkö kaasulla korjata? Mä yritin painaa kaasu. Ja jotkut järjestelmäthän on semmosia, että vastaavallisessa tilanteessa se antaakin vähän kaasua, jolloin se olisi kääntynyt se auto. Mutta tämä oli nyt tehty sillä tavalla turvalliseksi, että se ei antanut mun antaa kaasua, vaan halusi hidastaa, että ajetaan hiljaa ulos. Onneksi oli pehmeä penkka, ID4 on tuossa meidän takanamme ja selvittiin siitä ilman vaurioita. Nyt on 15 autoa ajettu tuolla Lumiekolla. Mitä osaat sanoa tämän päivän autoista noin talviajettavana? Kaikissa on ajoavustimia ja löytyykö eroja? Kyllä niissä edelleenkin on eroja. Niissä on aikamoisia niin kuin filosofisia eroja. Just niin kuin mä kerron, että jotkut auttaa kääntämään, jotkut hidastaa, on sitä kautta turvallisia. Sitten se mikä on kanssa tullut, niin yhä enemmän niitä järjestelmiä saa niin kuin pois päältä. Et aikaisemmin ne on ollut semmoisia, että ne on saatu pois joko luistonesto tai sekä luistonesto ja ajonvakautus, niin silloin on voinut mennä jonnekin Lumiekolle räppäämään. Nyt ne rupeaa olemaan semmoisia, että aika harvalla enää pystyy ajaa niin kuin sladissa, jos edes vaikka haluaa niin kuin tavallaan ajaa semmoista kivaa ajoa, että sillä tavalla ne on muuttunut. Mutta sitten toisaalta ne ajonvakautukset ja luistonestot on myös parantuneet koko ajan, että ne on aika nopeita sellaisenaan, että niin kuin normaalia jos ainakaan, niin ei ole mitään syytä, minkä takia niitä pitäisi ottaa pois. Jos laitetaan Ruokanen rattiin, niin ajaako Ruokanen nopeamman kierroksen ilman ajovakautuslaitteita vai vakautuslaitte päällä? Reijo Ruokanen itse ajaa kyllä kovempaa järjestelmien kanssa, että ne on kyllä sen verran fiksuja. Ja sanotaanko, että ihan semmoinen taitavakin kuljettaja ajaa tietyissä tilanteissa. Et hän halunnut nyt tuossa viitata, että mä en olisi taitava. Kaikki suomalaiset on keskivertoa taitavampia. Totta kai. Mutta niin kuin ihan hyvinkin taitava kuljettaja pääsee tietyissä tilanteissa niillä järjestelmillä kovempaa kuin ilman järjestelmiä. Et ne on aika ollut taitavia. Kovaajaminenhan ei tietysti ole tarkoitus, eikä niitä kovaajaamista varten suunnitella, vaan sitä varten, että tuommoisessa tavallisessa liikennekäytössä ne minimoisivat kuljettajan virheet ja maksimoisivat turvallisuuden. Mitä oot mieltä näin lumiolosuhteissa? Minimoiko ne kuljettajan virheet ja maksimoiko ne turvallisuuden? Kyllä ne aika pitkälti tekee sen, etenkin kun tuossa on vielä noita tuommoisia luistonestojärjestelmiä, jotka ei oikein tahdo päästää autoa kunnolla vauhtiin. Että ne pitää sen niin kuin jo kurissa niin kuin heti alun alkaen, jos joku haluaa lähteä kiihdyttämään ja räppää kovaa, niin jos on liukasta, niin se ei päästä sitä autoa kunnolla vauhtiin. Ja silloin se on automaattisesti turvallinen, että niitä on aika vaikea ulosmitata noita laitteita. Miltä se kisakuskista tuntuu ajaa tuommoista? Onko siitä hauskuus pois? No silloin, kun se on semmoinen, että se niinku hidastaa turhaan paljon, niin eihän se tunnu kivalta. Kyllähän sä haluat mennä tuon Lumiekolla kovaa. Hyvä. Meille tulee sitten lisää tietoa näistä meidän Lumiekon tuloksista ja kaikista muista meidän mittauksista ja ajamisesta ja autojen olemuksesta, lämmityslaitteista ja kaikesta muusta, niin tässä kaikkina tulevina päivinä meidän verkkoon. Ja sitten nämä talvivertailun tulokset, niin nämähän valmistuu sitten sinne 3-4 viikon päähän ja tulevat lehdessä silloin ulos. Että kannattaa pysyä mukana ja seurata näitä. Kiitoksia, että olitte tänään meidän kanssamme täällä. Tervetuloa huomenna ja tuokaa perheenjäsenet ja ystävätkin mukaan samaan Batman-aikaan samalla Batman-kanavalla eli kello 17 huomenna taas suora lähetys täältä Tekniikan maailman talvivertailustudiosta ja siihen asti näkemiin.